Se, mä veikkaan, että siellä kautta. Hyi helvetti! Tänään mennään Outokumpuun. Huom, pistokeikka. Ville, sulla oli syntymäpäivät. Onneksi olkoon. Kiitos. Mulla on sulle lahja. Se on siis keräilyharvinaisuus. Näitä ei voi ostaa mistään. Mä otan tätä nopeasti. Ole hyvä. Ei vittu. Vittu tää on härki. Jätkö kävi ostaa plussaa ateria mäkkäristä. Nää menee jotenkin aina rikki himas meillä. No nyt on yksi rikkinäisen tilalle. No niin, sit mennään paskalle. 1 hour later. Mä luulen, että me oltiin Antin kanssa aluksi kahdestaan siellä veskissä. Eiks me oltu? Aluks. Sit mä töräytin ja sit meillä Antin kanssa aika huono pokka, niin Antti nauratti. Sit Antti töräytin ja sit mä nauroin. Sit siihen tuli joku mies, joka väänsi niinku suolensa tyhjäksi. Mä luulen, että se on sinä. Ei. Ja sit mä rupesin nauraa, niin mä otin kuvankin siitä. Tää ei johdu siitä, että siellä haisis, mut mä yritän pitää pokkaa silleen, että mä en... Jos tulee yllärin hätä, niin Ikean vessa, niin aina takuu varma. Siis, se oli puhtaustaso. Se oli oikein hyvä. Siis paljon parempi kuin missä ABC. ABC:llähän on siis ihan hirveä puhtaustaso. Siellä ei oo sitä. Monta tuntia tonne nyt ajelee? No niin, katsotaan sitten. 4:20. Eilen kotiuduttiin kohtuun myöhään keikalta, nyt lähdettiin taas. Niin tää on ihan samanlaista kuin oikein artistielämä. Tälleen varmaan joku Antti Tuiskukin vetää keikkoja. Mm. Ajeleeks säkin Fordilla? Varmaan ajelee. Joo, Ford Kuga. Silloin Ford myös Kuga. 2017 malli. Missä me ollaan? Mikkelissä. Yhät paskat ja kahdet kuset tällä hetkellä. Me ollaan joku pari tuntia oltu reissun päällä. Niin... Ville Mikkeli, niin minkä kanssa se rimmaa? Kikkeli. Tästä tulee hyvä keikka. No niin, nyt ollaan Outo kummussa. Mikä meni? Onhan toi nyt aika raskasta matkustaa 4,5 tuntia teidän kanssa. Helvetin. Kyllä oli kelikin jossain vaiheessa aikamoina. Joo, vettä tuli, mutta kyllä tää tästä. Tässä on mesta. Tässä on mesta. Keskellä kylää. Kerras kattoo millainen paikka ja miten rakennetaan lavat ja muut. On hyvä ensivaikutelma vai? Joo, yllättävän lämmin täällä on. Niin. Täällä voi myös porukka syödä samalla sillä aikaa, mikä on kiva. Joo, varsinkin kun mä kerron kakkavitsejä. Aina kiva. Tää ruoka haluaa. VIP lounge. Jos mä tulisin katsoa stand-up-keikkaa, niin mä tulisin tähän näin. Saman tien. Niin. Ville, monta kuppia kahvia sä oikein vaan? Minä vai? Niin. 12. Päriseekö? Pärisee. Ville osaksi beatboxingia. Joo, osaan. Niin, eli beatboxi esittelyssä tosiaan meillä on niin kiertojen käsivoimastakin näkee. Nikotiinipussit.com on meillä sponssina. Tässä on nyt se, mitä meillä on jäljellä. Ei ole enää. Näitä tuli 100 purkkiä. Eikö meillä oikeasti paljon? Ei, tässä on kaikki. Eli tarvitaan kohta uusi nikotiinisponsori. Joo, että jos löytyy nikotiinisponssia, niin näähän loppuu nimittäin ihan just. Mitäs kaikkea sieltä löytyy? Mikä on paras? Mitä suosittelet? No itse tykkään kyllä näistä aissista. Näissä on aika kiva purenta. Sitten jos haluaa oikein jytkyä, niin sitten on tää chili. Mutta tää ei mulle ei ainakaan toimittaa. Ei, mä en tykkää siitä, mutta siis paras on mun mielestä ehdottomasti ollut Densi, joka on siis uuden skopio. Ja siinä on niinku kairaa kyllä niinku riittävästi. Tulee brain freezea aika hyvin. Vaatteiden vaihto edessä. Joo. Sonne! Heti mun pesemäni kaatari käytössä. Miltä tuntuu? Tuntuu pehmeä. Tuntuu ja tuoksu hyvä. Oletko sä joskus mennä tolle lavalle? Tälleen. Tolla totta kai ei mulla mitään estoja. Näytä Ville sixpack. Ei puri hiiva. Eikö sä ole ollut kumputiellä? Hän on sun kumputiellä. Ei se sullakaan niin kummonen oo. Kohta tulee meidän superfani Nurmi Kanta. Mä oon ikinä nähnyt sitä livenä, niin tosin siistiä nähdä se. Kuuntelee meidän podcastia, tulee tänään Kuopiosta asti Outokumpuun kattoo meidän keikkaa, niin supersiisti. Mitä sä Ville ähisit? Mitä? Mitä sä voit ähistää noin paljon, kun sinä oot jengen? Hiljaa nyt. Kuinka kova. Jatkella oli vitsi tossa lavalla, niin mä tiedän, että se on totta. Joo, ei, mä kerron vaan tosi juttuja lavalla. Kiva tavata tälleen livenä. Tuu tuohon peremmälle, Ville on tosta nurkan takana, niin kato mikä löytyy.
Nyt on oikein paitakin päällä. Niko, tässä on Jesse. Moi Jesse. Morjens, Setämieltä podcastin suurin fani. Siltä näyttää. Myös opettanut mut pelaa FIFAa. Ei voittaa silti mitään. Melkein voitin pojan tuota eilen, mutta tuota... Melkein riitä. No ei niin, mutta jos se ottaa PSG, niin mä häviin aina. Mikä on lempijänne? No, kyllä se varmaan tälleen kuopiolaisittain KuPS ehdottomasti on, mutta isosta maailmasta taas Manchesterin punaiset, niin se on hieno juttu. No niin Antti, puoli tuntia ennen keikkaa. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Vähän jännittää ehkä lämpötila, mutta toisaalta eilen on hikoiltu niin paljon, että ei se enää hävetä yhtään se hikoilu. Hyvin tulee väkeä, 60 myytyä etukäteen, katsotaan paljon ovelt menee. Mutta tää tila on kiva, mä tykkään. Ja sit taas tosi erilainen niin kuin eilen. Eilen semmonen vanha puutalo, tänään hotelli, niin tosi siisti. Mennään. Ihan mahtavaa, että teitä on näin paljon tullut Outokumpuun katsomaan. Antakaa itselleni iso taapun, että olette täällä pitämässä hauskaa. Kiva olla Outokumpussa. Edelleen täällä on 5 paikkaa tyhjänä. Voidaan tarjota ihan alkoholilliset kaljat. Pari kaljaa. Pari kaljaa. Hoidetaan tauolla teille pari kaljaa. Mut nyt meidän pitää tutustua. Mun mielestä Tinderissä ei niin mitään hävettää, se on ihan mahtava paikka. Mäkin löysin vaimon sieltä viime viikolla, joka on vähän outo. Näkyyks hiki jotenkin painassa? Eka puoliskon jälkeen todellakin. Joo. No ympäri, näkyykö se? Mä veikkaan, että se eka on. Hyi helvetti! Mitä leikkaa on luokaa? Kokki. Kaikki, joita on koskaan sanottu kohta, niin te tiedätte, että jos joku sanoo kohta, niin se tarkoittaa, että ei sitä tule koskaan tapahtuu. Et säkään siellä S-Marketin kassalla mene. Että sä voi sanoa silleen, niin kuin, että saanko aski vihreitä LM-mää. Mitä sä rokeet? Koronan aikana, mutta mä olin lihonnut huomaamattani. Mä selvisin mulle vasta hammaslääkärissä. Menin hammaslääkäri ja hoidon loppupuolelle hammaslääkäri kumartui mun puoleen ja kysyi, että pystytkö olemaan tunnin syömättä? Iso kiitos teille, että tulitte tänne. No niin hei, keikka ohi, lähdetään ihan helpolle. Mikä fiilis keikasta? Ei, ihan mukava. Oikein hyvä keikka, että varsin mukava. Mukavasti meni tossa vaan pari tuntia. Oli kyllä tosi hauska ja ties mihin tulee, kun on hyvin brändetty kiertue. No, tosi hyvät. Sai nauraa. Vaippa roskis erityisesti kosketti. Kumpi oli hauskempi sitten, Antti vai Ville? Ville. Ville oli hauskempi. Kyllä mä sanoisin 50-50 tää oli. Samaa mieltä, ei voi eritellä. Vaikea sanoa, molemmat oli hyviä. Se menee vähän niin kuin 50-60 tasaan. Voisitko suositella ruuhkavuosia elämällä tätä keikkaa? No joo, ilman muuta. Jokaisen, joka elää ruuhkavuosia, niin tulisi kokea tämä. Ehdottomasti. Itse aion Kuopiosta tänne Outokumpuun asiakseen katselemaan, eli kohta lähden elämään takaisin. Jos mietit, että pitäisikö lähteä vai jäisikö kotiin, niin kannattaa ehdottomasti lähteä. Kiitos teille. Mitä silta jatkuu tästä? Helmeen. Jos sä vasta imeet tämän. Siinä oli Outokumpu. Mikä fiilis, Ville? Outokumpu, jännä fiilis, koska aluksi jotenkin näytti, että tää on niin kuin hyvä porukka. Sitten mä ajattelin, että mitähän tästä tulee, mutta sun setin loppupuolella niin oli ihan varma, että okei, tästä tulee helvetin hauska ilta. Paras iskä vitsi battle kyllä tähän mennessä. Se oli kyllä siistii. Ja sitten tosiaan oli pakko tykittää kaikki vitsit, mitä mä olin kirjoittanut tänään. Niin, se oli hauska. Voitto pitkästä aikaa voitto. Joo, mutta se oli ansaittu voitto. Se oli ansaittu voitto, vaikka sä joudutkin sen saamiseksi sylkäseen mun naamaan. 5 hours later. Mitä helvetti? 14 tunnin pikku reissu Outokumpuun, ei tunnu missään, vähän väsyttää, mutta hyvä reissu oli. 9 tuntia autossa, teidän takia, tykätkää videosta. Jakakaa. Ja laittakaa kanavaan seurantaan. Siistiä, että katsoit.